Siinä olisi nyt niinku BC:n tolppa ja jousi, eli tuo paketti, ja siinä on orkkis. Melkoinen koko ero. Siinä nämä on nyt vierekkäin. Seuraavaksi mä sit vaan laitan ton BC:n tolpan tonne kiinni. Noin, se asettunut paikalleen siihen ja... Kyllä ne yllättävän hyvin istuu tohon sivuprofiilista täydellisesti. Ei tuu mitenkään liian yli eikä jää sisällä, että ET-lukema on kyllä tosi passeli. Mä asennan ton toisen puolen kans sinne paikalleen, niin sit mä näen, että miten matalalle se asettuu. Ja sitten varmaan vielä jonkuset sentit siitä alaspäin. Ja sit takapää kans, mutta tsekataan se tosta, kun se on valmis. No niin, nyt ois niinku alustan vaihto valmis ja mun mielestä noi vanteet, noi siniset vanteet ei oikein istu tohon. Tai siis silleen, että mun mielestä ne ei oikein sovi. Mut ne on nyt talvivanteet ja katsotaan kesäksi jotain siistimpää. Eikä et siin muuta, kurkataan miltä se näyttää. Markin ulkonäöstä, mutta noi vanteet ei mun mielestä vaan istu, siinä pitää olla jotain muuta. Kello rupeaa olla sen vertaa, että mä en niinku tänään ehdi kauheasti muuta tekee. Huomenna aamulla tuun tekee lisää. Nyt pääsin jatkamaan tässä Markin parissa, eli mä en päässyt perjantai eli eilen aamulla, en päässyt tulemaan, koska oli penkun 4-vuotias neuvola ja olin mukana siellä. Nyt mulla olisi ajatus tehdä seuraava askel tähän autoon. Eli otetaan se takalasin pyyhkiä moottori irti ja tuo itse pyyhkiä. Ja se olisi ajatus vastaavanlaisella tulpalla sitten tulpata ja liimata kiinni. Saadaan siihen sitten jonkinnäköistä ulkonäköä lisää, kun se on pois. Mä en itse tykkää koskaan käyttää takalasin pyyhintä, mä aina otan sen veke. Se siitä seuraavaksi pois. Ja se on kuin luukku auki. Nää on näillä klipsuilla. Noniin. Se tuli sieltä noinkin äkkiä. Kamera kädessä yhdellä kerran vääntää, ne ei saa niin hyvin otet. Mutta tosta kolmella pultilla sitten toi pyyhkeen moottori irti. Tosta ton muovin nostin ja tosta toi mutteri pois. Kammetaan, liikutellaan vähän eestaas tosta varovasti ja nostetaan toi pyyhkeen varsi ja sulka kokonaan pois. Eli se lähti siitä ja seuraavaksi tossa on ton tyyppinen mutteri ja se käännetään siitä auki. Eli joo, siinä on nyt laitettu tulppa ja tuulilasiliimaa laitettu väliin ja se saa nyt kuivuu täällä sisällä. Mä laitan seuraavaksi ton muovin tosta paikolleen. Eli tuolta käännetty irti ja polttimot siitä napattu ja ledit tilalle. No niin, nyt on ledit sinne laitettu paikalleen ja siellä tosiaan nyt ledipolttimot ja eteen vaihoin kans samalla noi kirkkaammat ledit. Mutta täällä luukupuolella kun on kaikki nyt niinku tehty, niin mä laitan tän muovin takas sinne. Sitten tähän tuli vielä toi puuttuva pala. Noin. Nyt on se paikallaan ja täällä on valmis. Sitten tehdään tämmönen pikainen muutos. Noniin, nyt siinä on niinku putken pääkin paikallaan ja saa tosiaan ton tyhjän kolon tosta jollain tavalla edes näyttävämmäksi. On se paljon paremman näköinen tällä kauempaa katsottuna. Nyt ois taas päivä vaihtunut ja mä ajattelen, että mä otan nyt tossa soittimen irti, mikä tässä autossa oli. Se on Japanin soitin, siinä ei taajuudet ole kuin 90 asti ja mä haluan sinne sen Apple CarPlay soittimen. Otetaan soitin irti. Mulla ei nyt oo sitä uutta, mutta mä katson, onko siinä mitään ihmeempää johtosarjaa, adapteria, mitä tarvii ja sit mä rupean metsästää siihen soitinta. Jos tulee kokemuspohjaltaan mieleen jotain hyvää hinta-laatusuhteeltaan, niin saa vinkata. Tuolta nyt 4 pulttia pois ja soitin otetaan vaan beke. Eli tässä toi vanha soitin, mikä tässä oli kiinni ja tää jää nyt pois pelistä. Sille ei tehdä mitään. Ja tosiaan soittimen ja tähän johtosarjaan tulee adapteri vaan väliin ja se on siinä. Tosta menee sitten
antennipiuha kiinni ja yksinkertaista. Toisaalta, kun Chaser on tällä hetkellä niin kuin seisoo, sillä ei ole ajoa tässä, niin mä voin ottaa nyt siitä sen soittimen väliaikaisesti ainakin tuohon markkiin. Tossa mulla oli nyt toi 2D:n soitin ja ton mä saan kumminkin Bluetoothilla kuunneltua sitten musiikkia. Niin mä otan paneelin tosta pois ja soittimen tosta vaan irti. Eli soitin on nakattu siitä pois ja siinä oli nyt ihan samanlainen, eli tää on aika yleinen. Brevikses on myös samanlainen ja nää nyt isketään sit tohon Mark 2:n liittimiin kiinni ja sit on ainakin työmatkalle musiikkia kuunneltavissa. Noin, nyt on liittimet kiinni. Tuosta mankasta mä otan vielä ton kehikon, millä se kiinnitetään itse tänne kiinni. Ja sit isketään soitin paikalleen ja paneeli paikalleen ja siinä se nyt tois. Siinä oli nyt aika lailla muutokset, mitkä mä ehdin tekemään tässä alle viikkoon. Ja sen soittimen mä tuun varmaan hommaamaan vielä ja se tulee sitten vaihtuu tähän. Sen vertaan mä vielä tuossa tein, että mä huuhtasin tuosta auton ja konehuoneen puolelta vielä vähän. Pesin isommat liat pois ja nyt mä rupeen niinku työhommien pariin. Meillä tuli vaihos tommonen tosi makees kyllä. Ja tää on ollut ihan harrastajalla ja tää on ylimaalattu kokonaan. Tosi magee väri. Tää on oikeesti siistin näköinen, hyvän näköinen kokonaisuus ja siinä on jatkojalostuksia vielä mahdollisuuksia. Moni harrastaja varmaan tietää, kenen entinen auto tää on. Tässä työpäivän aikana samalla on tullut katsastettu kuolis. Eli kävin heittää oma auto katsastukseen ja hyväksytty on ihan puhtain paperein. Ja omat autot mä käytän aina täällä Kehän autokatsastuksessa. Ja mä voin sanoa, että nämä kaverit on ainakin perillä, missä menee nämä Trafin säädökset autojen suhteen. Erityisen iso suositus Kehän autokatsastukselle. Kannattaa käydä ehdottomasti. Tämähän siis sijaitsee täällä Vantaalla Ylästössä. Tänne on kyllä helppo tulla Kehältä vähän matkaa ajaa. Mark 2 on nyt leimattu ja tosiaan veroilmoituksen mä jätin ja nyt odotetaan veropäätöstä ja sen jälkeen verot maksuu ja sitten saa peltikilvet tuohon autoa. Mä ajattelin, että nyt voisin Chaserin tosta ainakin pestä ja katsoa, että mitä kaikkea nyt siinä oli semmoista pientä hifisteltävää vielä leimalle. Niin vois sen leiman tässä sitten nextiin oikeasti siihen hankkiin. Saa senkin sitten tässä ennen kesää peltikilpien väliin. Ei siinä oikeastaan ruveta pestä. Mä otan sen tähän pesuhallin puolelle. Siirrän sen tuosta ton 5 metriä. Kelee nyt ootellessa, että pääsee tän lajelleen. Pestään siitä nyt isommat niinku pölyt pois ja putsaa vähän konehuoneen puolta. Mä en oo täällä konehuoneen puolella koskaan niinku vielä pessy. Et vetäis sudilla kaikki täältä isommat liat pois ja saa sen puhtaan näköiseksi tuolta. Pesen täältä alustan puolelta kans, silloin kun se vuoti joka puolelta öljyy, niin niitä mä en oo vielä tuolta alapuolelta pessyn. Nyt liuotinta sinne vaan ja kevyesti painepesurilla huuhtelee sitten. Nyt on chaseri pesty. Sen muistin, että mulla takajarru palat loppu. Ne mä fiksaan vielä ennen katsastusta, eli tilaan sinne taakse jarru palat ja vaihan ne. Päkillinen ratti pitää sinne vaihtaa vielä ja sitten katsastukset puolelle viiä. Ei siinä oikeastaan sitten muuta niinku oo. Mut nyt mä ajan ton auto takas tähän kohtaan ja duunataan tän parissa sitten, kun on jarrupalat saapuneet. Tän suhteen ei nyt enempää. Breviksen suhteen pitäis rupee kittaamaan etupuskuriin ja siitä siirtyy tonne taaksepäin. Nää oven listat pitää tilaa Japanista. Noita mä en oikein käytettynä mistään saa. Tai niitä ei saa ehjänä. Takaluukku tulee vaihtumaan. Ei tuu jatkossa spoileria tähän, niin tää luukku vaihtuu
tulee ehjä tilalle, missä ei ole sitten reikiä. Se luukku tulee vaihtumaan ja sitten ajovaloumpiot tulee vaihtumaan. Uudet umpiot sinne tulee ja tsekataan millä tavalla sitä lähtee muokkaamaan. Kyllä me tämän parissa vielä ehditään tekemään. Eilen otettiin tää halli täyteen autoi. Eli meillä on nyt halli täällä täynnä autoja ja piha meillä on aivan tyhjä. Tyhjennettiin toi piha sen takia, että sieltä tulee tänään aura-auto sitten auraamaan ton pihan vähän tasaisemmaksi, koska siellä on sitten lunta kertynyt ja hullui monttui, niin saadaan sitä siistimmäksi. Maanantain sieltä tulee taas 8 autoa about lisää, vai 10. 80 autoa tulee, 10 autoa satamapuolelle, ne tulee tänne tontille vielä. Muistan, kun tuossa vuodenvaihteessa oli niinku piha aivan täynnä. Meillä oli autoja tuolla huollon puolella ja sitten katsastuksen puolella ja tää sisätilat oli aivan täynnä. Mut nyt niitä on hyvin tosta liikahtanut eteenpäin ja tässä on yksi auto tässä pihalla tää Majesta. Siihen hoiden tänään talvirenkaat, huomen tulee sitten asiakas sitä katsomaan, mahdollisesti koeajamaan ja katsotaan lähteeks mukaan, en tiedä. Nyt on piha. Piha on niinku ihan tyhjä. Lisää tulee koko ajan ja tarjontaa ihan niinku laidasta laitaa kaikkiin käyttötarpeisiin. Tää video nyt on aika lailla sitten pulkassa. Mä kiitän kun katsoit tänkin videon ja jos haluat pysyä kanavan messissä, niin laita ihmeessä tuolta tilaa nappiin ja peukata jos tykkäsit. Iske ihmeessä kommenttiin, että mitä muutoksia sä teet just omaa autoa. Jos oot vaikka uuden auto hommannu, mitkä on semmoiset pienet muutokset, mitä sä teet sen suhteen. Mut eipä siinä oikeastaan, me nähdään sitten viikon päästä lauantaina. Kiitos kun katsoit videon ja tältä erää, morjes!